vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasteen. No niin, hola, meikäläisen nimi on Jontulox ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on Jontuloxin munamorttinapäivän odottelu hashtag 18 ja... Eiku, olisiko 18? Joo kai. 3 viikkoa vielä. Ajatella, pian se on täällä. No, täytyy vaan totutella tuohon, että toisaan näy noita juttuja. Kun etukamera ei suostu tukemaan tuota HDR:ää. No onneksi keikkavideoita pystyy kuvaamaan silleen hienosti. Nyt ei voi muuta kuin kärsiä vaan tämän kameran kanssa. Onneksi tässä on parempi äänenlaatu sen näin. No. Se on best. Mutta jo, nähdään kohta. Miksen Jonnet voi ymmärtää se, että jos mun striimi lakaa, niin se tarkoittaa, että meikäläinen lataa videota sillä samaaikaisesti, niin sitten varmaan lakaa. Niin miksen Jonnet ymmärrä, kun meikäläinen on sanonut sen monta kertaa. Koitetaan jo Jonne ymmärtää.
se kyllä mun... On mun puhelimesta vika, että se striimi pätki vaan nettiyhteydestä. Koittakaa Jonne nyt ottaa se jo päähänne. Ei tarvi aina valita, että se on huono laatu. Kyllä mä sen tiedän itsekin, että mulla on huono laatu. Nettiyhteys tekee sen. Mä en voi sille mitään. Mut joo, tässä on sinne, tässä on se on moro. Ilo kanava. Hei!